Moikka kaikki katselijat! Me olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan jälleen kerran uutta Lego Harry Potter läpipelujaksoa. Me ollaan edetty tässä pelissä itse asiassa siihen pisteeseen asti, että jos me tosiaan katsotaan tätä meidän tasovalikkoa, tässä pelissähän on siis kätevä homma, että jokainen taso, joka on aiemmin pelattu, niin me päästään pelaamaan niitä tämän vuotavan noidan kattilan näiden taulujen avulla uusiksi, niin täällä on tilaa seinällä enää yhdelle tämmöiselle taululle, mikä tarkoittaa, että me ollaan pelin ihan loppupuolella. Meillä on nimittäin jäljellä enää vuosi nelonen, joka Harry Potter-kirjojen ja elokuvien mukaan on tosiaan tämä liekehtivä pikari. Tosi kätevä homma onneksi, että pelin vuosijärjestys seuraa samaa järjestystä kuin itse elokuvissa ja kirjoissa, koska se olisi kieltämättä hitusen hämyä. Mutta joo, Harry Potter 4, ainakin siis se kirja, mulla ei ole mitään muistikuvaa koko elokuvasta, mutta sen muista, että se kirja alkaa semmoisella kohtauksella, jossa kuvataan just tämmöistä satunnaista ukkoa, joka päätyy tämmöiseen kartanoon. Se mun mielestä se on ollut tosi epäselvä kohtaus, eritoten siinä kirjassa, en yhtään muista miten se menee. Mutta mulla on villi veikkaus, että se ei ole tämmönen kokki, jolta tää ainakin mun mielestä näyttää, joka täällä ajelee menemään. Vaan että se olisi ollut joku tän kartanon lähistöllä asuva naapuri. En mieti, mutta kuitenkin tämä perusidea on kuitenkin sama. Eli joku tämmönen satunnainen ukko löytää tämmöiseen taloon ja täältä löytyykin meille hitusen ikäviä yllätyksiä. Ja se, mun mielestä se ukkeli raahataan sisään, eikä se suinkin vaan kävele sinne. Mutta joo, tää on tää matohäntä, joka meillä oli viime episodissa, ja tässä meillä on tämmönen satunnainen käärme, joka ei itse asiassa ole ihan niin satunnainen, vaan se on mun muistaakseni tämän Voldemortin, joka tuolla ihmepadassa on, niin se on tosiaankin sen kaverin lemmikkikäärme, koska Harry näkee siis tosiaan tämmöstä painajaista tässä, että Voldemort olisi niinku herännyt uudelleen henkiin, vaikka se ollaankin luultu kuolleen. Tai no siis, se on vissiin ihan ollut näille alusta asti selvillä, että Voldemort on niinku hengissä ihan vaan siis sen takia, koska sori, nyt mulla katkelee ajatus. Niin, sehän on ihan jo ykköselokuvasta asti ja se on ollut kuitenkin niinku tavallaan jokaisen elokuvan se pahis se Voldemort, mutta aina vaan vähän eri muodossa. Ja nyt me päästään käyttämään tämmöstä mä en muista mikä tän vekottimen tarkka nimi on, mutta tää on tämmönen hämyhomma, jonka avulla me pystytään niinku teleporttaamaan toiseen paikkaan. Koska me ollaan tosiaan lähdössä katsomaan, oliko nää nyt huispauksen maailmanmestaruuskisat, joita me ollaan menossa katsomaan. Mä muistelisin, että nää on huispauksen MM-kisat, joihin me ollaan nyt, joo kyllä, siellä näkyy huispausukkeleita. Harry on tosiaan vielä tässä välissä lomalle, se on näiden Weasleyen ja sitten täällä on myös tää Hermione niiden kanssa. Mutta joo. Mä en muistanutkaan, että tässä alussa on näin pitkä katsiini. Mä en, kuten olette saattaneet havaita, niin mä en erityisesti tykkää selostaa katsiineista tapahtuvaa ihan vaan sen takia, koska se on järkyttävän niinku tylsää. Te kyllä osaatte katsoa itsekin ilman, että mä kerron, joten mä sepittelen sitten jostain muusta. Kuvaan tätä videota tänään tiistaina. Mulla oli ensimmäistä kertaa tosi pitkään aikaan semmonen tilanne, että mun täytyy lähteä käymään koululla. Tai ei olisi tarvinnut, mutta lähdin käymään koululla, koska meillä oli matematiikan preliminäärikokeen läpikäynti, ja se oli oikein mukavaa. Se tosiaan oli, siis se oli hyvä, kun meillä oli kerrottu sen matikan prelin kanssa, läpikäynnin kanssa, siis että se kestää 12 yhteen, ja se meni niin kuin minuutilleen sillä tavalla. Me oikeasti aloitettiin niin kuin tasan 12, ja se loppui just silloin, kun kello oli 1, eli ihan älyttömän hyvin oltiin onnistuttu ajoittamaan se. Mutta joo, nyt tästä itse pelistäkin vielä aavistuksen verran, niin nämä Harry ja kumppanit, mä kutun näitä nyt vaan sillä nimellä, ne on tosiaan majailee tämmöisessä teltassa. Nämä on näitä ihme velhotelttoja, eli ne on sisältä isompia kuin ulkoapäin näyttää, kaikkien fysiikan lakien mukaisesti. Niin nämä majailee täällä, ja sitten nyt kävi semmonen huono homma, että tänne huispausturnaukseen hyökättiin. Nämä mustiin kaapuihin pukeutuneet ukkelit on nimeltään kuolon syöjiä, eli ne on ja se on muuten kans siis. Musta tuntuu, että mä oon tämän pelailun aikana kerinnyt haukkumaan joka ainoa mahdollisen näistä Harry Potter-pelin suomennoksista läpi. Ja kuolon syöjä on kyllä kans yksi semmoinen, että onhan järkyttävä nimitys. No, mutta kuitenkin on päässyt nämä kuolonsyöjät iskemään tänne ja ne on tosiaan sen Voldemortin palvelijoita. Vai pitäisikö sanoa tarkemmin, että hän, joita ei tule mainita, koska näissä Harry Potter-kirjoissa ja sitten myös elokuvissakin, niin Voldemortilla on semmoinen spesiaali asema, että sen nimi on ikään kuin eräänlainen tabu, eli sitä ei saa mainita, vaan sen sijaan käytetään kaiken maailman kiertoilmauksia. Siis nyt kun noista koulujutuista tuossa jo äsken sepittelin, niin tulipa mieleen, että siis tuosta saisi uskonnon kokeeseen tosi hyvän tehtävän.
Eli pitää niinku tuota pohtia just tässä Harry Potterissa esiintyvä Voldemortin kiertonimityksiä ja sitä, että miten se on eräänlainen tabu. Siinäpä kaikille, jotka uskontoa joskus yökokeessa pohtii, niin miettikääpä, että miten tuota aihetta voisi lähteä perehtymään. Tuli vaan tämmönen satunnainen juttu mieleen, eipä siitä sen enempää, koska ei varsinaisesti ollut tämän videon aihe. No, mutta joo, tuota, tää kenttä, jossa me nyt ollaan, mikä tän nimi muuten on? Tää on vaan toi, mä en edes yritä lausua tuota World Cupin nimeä, tuota sen edessä olevaa sanaa. Mä en tiedä, miten se äänetään, ja mä vaan nollaan itten ja turhaudun, kun mä en osaa sanoa sitä. Mutta joo, tää on kuitenkin siis onnistuttu rakentamaan ihan järkyttävän niin kuin, hyvin sokkeloksi. Tää on kans yksi niistä kentistä, että mä muistan, että mä oon ollut pienenä oikeasti jumissa täällä. En oo niinku tiennyt, miten tää pitää päästä lävitte. Koska meillä on siis ideana, että meidän täytyy etsiä nämä tyypit, jotka tuossa väen tungoksessa erkani toisistaan. Se oli kans mun mielestä tässä Lego-pelissä tosi netin näköisesti se animaatio, että ne ikään kuin tuota niinku väen paljouteen vaan hukku sinne sekaan, koska niinhän se kävi siinä itse kirjassakin. Ja siis se on kyllä, mä en ole varma, onko mä jossain kohin tätä pelailua puhunut siitä, että onko mun mielestä Harry Potter-kirjat vai elokuvat parempia. Mä ihmettelen, jos mä en ole, mutta kaiken varalta, jos en ole, niin tuota, totean kyllä vielä tähän väliin, että mun mielestä Harry Potter-kirjat on niin kuin ihan 100 000 kertaa elokuvia parempia. Lähtökohtaisestikin, jos on semmoinen niin kuin elokuva, joka pohjautuu suoraan johonkin lähdemateriaaliin, eli nyt useimmiten romaaniin, niin mun mielestä se alkuperäinen lähdemateriaali on kirjallisessa muodossaan aina parempi. En tähän hätään keksi yhtään semmoista poikkeusta, jossa tuota elokuva olisi parempi kuin kirja, johon se elokuva pohjautuu. Ihan vaan sen takia, koska elokuva on tosiaan se alkuperäinen, miten se on niinku ajateltu meneväksi, ja se on sitten mun mielestä helpompi sillä tavalla. Ja tuota, Ron on tuolla. Mä luulen, että mun pitää antaa vähän sen vauhtia näille tuota. Se oli tuo kuolonsyöjä, joka vissiin niinku piti hallussaan noita vasaraa ja lapiota. Nyt me saatiin Ron pelastettua sieltä, loistavaa. Pystytäänkö me nyt pelaamaan tällä? Jes, pystytään. Sehän on ihan täysin turha homma, koska Ron ei osaa mitään hyödyllisiä loitsuja. Tää on käytännössä siis ihan totaalisen. Tää on niinku täys kopio tästä hänen siskostaan Ginnystä, nyt koska Ronilla ei ole enää edes sitä lemmikkirottaa. Koska se rotta tosiaan otti ja muuttui matohänneksi ja lähti lipettiin. Me nähtiinkin se siinä alkuvideossa, kuten taisin mainitakin. Mutta joo siis, mä havahuin tänään ajattelemaan itse asiassa, kun siis sen matikan prelin läpikäynnin jälkeen, niin mä jäin koululle vielä tyyliin tunniksi, kun siinä oli muutamia semmoisia kavereita, joita en ole nyt lukuloma-aikana nähnyt kertaakaan, kun heillä tietänyt koulua ja mulla ei. Niin tuota, siis havahuin ajattelemaan, kun nekin jutteli, että siis tota, hitsi, että YO-kirjoituksia ei ole oikeasti enää pitkää aikaa. Täällä Rovaniemellä, jossa Mia asuu, niin tätä videota kuvatessa taitaa 2 viikon päästä olla toi hiihtoloma. Ja hiihtolomasta menee hitsi alle viikko enää siihen, että on ensimmäiset YO-kirjoitukset. Äikän lukutaidollahan se tosiaan alkaa, niin siihen ei siis tosiaan ole enää kovin pitkää aikaa. Mä oon niinku ollut koko ajan siinä uskossa, että lukuloma on hirveän niinku pitkä aika ja tässähän kerkeää rauhassa tehdä kaiken, mutta ei se tosiaan ihan niin mene. Ja nää, osaako tää Fred tai Jaws, mä en tiedä kumpi tuo on ja mä ei pysty mä vaihtamaan siihen. Siis tääkään ei osaa mitään, on ihan 4 identtistä kopiota toisesta. Ja mä sen luulen, että nää niinku Fred ja Jaws kerta ne on vanhempien, että ne nyt jotain uusia hienoja loitsuja osaisi, mutta ei nää osaa niinku ihan samat jutut. Ja ainakin mulla on semmonen mielikuva, että nuo sekä Fred että George oli tän Ronin isoveljä, niin niiden molempien pitäisi mun mielestä kyllä osata enemmän. Mutta no ihan periaatesyistä mä haluan pelailla muillakin hahmoilla kuin pelkästään noilla samoilla. Täysin identtisiä kopioita toisestaan ne edelleen ovat, mutta kerta tässä nyt on mahdollisuus pelata useammalla hahmolla, niin otetaan ja pelataan sitten. Siis oikeasti Hermione on näistä niinku monipuolisin, koska sillä on tuossa kissa. Mä muuten muistan, kun mä tosiaan, siis mä oon nyt aika paljon tätä Harry Potteria striimaillu. Jos teiltä on muuten mennyt niitä striimejä ohi, niin te pystytte ihan mainiosti hakemaan tuolta mun kanavalta ton Harry Potter-soittolistan. Siellä on tuota, tää koko pelailu soittolistana, niin mä muistan, että joku sen tuota, niiden striimien aikana onkin maininnut mulle, että mä lausun noiden niinku hahmojen nimet tavallaan, miten pitää, että mä en sanopa Hermione, niin kuin kuka tahansa muu suomalainen, vaan mä yritän jopa sanoa sen silleen niin Hermione, niin kuin se pitäisi lausua. Koska Harry Potter siinä, varsinkin siinä ekassa elokuvassa, siinähän tehdään vitsiä siitä, kun tuota, Ron yrittää tehdä sitä, tätä tuota, Sibirdium Lentiusa-loitsua, joka niin kuin lausutaan Wingardium Leviosa, niin sitten siinä tuota, tehdään siinä elokuvassa vitsiä siitä, miten tuo Leviosaa pitäisi toi loppuosa lausua. Se on jäänyt siitä mieleen, niin ehkä vähän sitä mukaille, niin yritän nyt lausua ton Hermionin nimenkin suunnilleen, miten se pitää.
joku voi hyvällä tuurilla oppia siitä vähän se englantia. No ei, mun englanti on kyllä niin avutonta, että sinänsä musta ei ehkä hirveästi kannata ottaa mallia, mutta joitain asioita mä osaan lausua oikein hyvin. Mullakin on niinku englannissa tosi semmonen, että siis on tosi paljon tai siis on vähän semmoista sanastoa, jonka mä osaan oikeasti tosi hyvin, mutta sen sanaston, jonka mä osaan hyvin, niin miesten myös osaankin hyvin. Ja lähtökohtaisesti kaikki niinku tietokoneaiheiset jutut on semmosia ihan vaan sen takia, koska mä niin paljon käytän aikaa tietokoneella säheltämiseen. Ja mulla itellähän on siis joka ainoa tietokoneen ja kaikkien laitteiden käyttöjärjestelmät ja muut vastaavat niinku osat englanniksi. Niin en mä niinku, mä en oikeasti, mä siis puhun paremmin näitä tietotekniikkaa termejä niinku enkuksi. Jos mun pitäisi kirjoittaa tietotekniikasta niinku joku essee tai vastaava, niin mä oikeasti kirjoittaisin sen helpommin ja paremmin englanniksi, kuin että mun täytyisi tehdä se suomeksi. Ihan vaan johtuen siis siitä, että kun ei niille kaikille sanoille ole mitään luonnollisen kuuloisia käännöksiä, tai jos on, niin ne käännökset on ainakin ihan kamalia. Ja joo, nyt on löydetty kaikki muut paitsi Harry, mutta Harryllä kävi semmonen pienimuutinen ongelma, että äijä tupertuu uudelleen tänne. Ja nyt tää oli tosi dramaattinen kohtaus tässä itse elokuvassa. Me nähdään vielä yksi tuommoinen kuolonsyöjä, jonka nimen mä oon unohtanut. Ja nyt sitten ei vai tuliko se vielä tässä kohtaan? Se ilmeisesti, joo se ei ilmeisesti tullutkaan vielä tässä kohtaan, koska jossain kohin tuonne taivaalle ilmestyy semmonen pääkallo, jonka suusta tulee käärme. Mä en muista mikä sen symbolin varsinainen nimi on, mutta se oli tosi pelottava. Mä muistan, että jo sitä kirjaa lukiessa se oltiin niinku kuvailtu niin kamalan yksityiskohtaisesti, että mua oikeasti pelotti lukea sitä kohtaa. Joo, mä luin Harry Potterit aika pienenä, niin se menikö etseen piikkiin, mutta sitten siinä leffassa se oli kans hirveän näyttävästi tehty. Ai jos joku tietää, että mikä sen symbolin nimi on, joka tuonne taivaalle kohta ilmestyy, niin saa vaikka kertoa kommenteissa. Olisin ihan iloinen, että joku taas mua fiksumpi Harry Potter-asiantuntija täsmentää ja kertoo mulle, että mikä on homman nimi. Se on vähän kuin ei tosiaan tiedä noita kaikkia termejä, kun siitä on niin hirveän pitkä aika. Mä taisin sanoa, että mä yritin tämän pelailun aikana lukea ne Harry Potter-kirjat uudestaan, tai ainakin mun on jossain kuin pitänyt sanoa, ja nyt mie sen viimeistään sanoin, mutta enpä ole lukenut. En ole myöskään joutanut oikeastaan yhtään elokuvaa tai muuta katsomaan, koska siis mulla on, mä oon tästäkin monta kertaa puhunut, mutta siis, no okei, elokuvia mä sentään kattelen vapaa-ajalla, ja kirjoja mä luen vapaa-ajalla, mutta siis, se on vaan kun on tätä muuta opiskelua, niin ei oo oikein kerennyt. Ei kertakaikkiaan sitten vaan kerkeä, kun joutuu niin paljon opiskelemaan sitten näiden videoiden tekeminen. Siis uskokaa tai älkää, mutta videoiden tekeminen vie oikeasti ihan hirveän paljon aikaa. Sehän voi tuntua teille, että no joo, pikku juttu, joku 13 minuutin, 15 minuutin video kuvata, mutta kuitenkin se, että ennen kuin mä saan vaikka vartinkin pituisen videon pihalle, niin mun on täytynyt ensin kuvata se, sitten editoida, eli mun tapauksessa katsoa se video läpi. Mutta kuitenkin, katon siis aina mun kaikki videot läpi ja katon, että sinne ei jää mitään ihan täysin niinku möngert kohtia, jossa mä möngerän ihan omia, niin leikkaan kaiken turhan alun ja lopun pois. Ja sitten kuitenkin vielä renderöin sen. Jos videon pituus on vartti, niin sen rendaamiseen menee suunnilleen puoli tuntia. Ja siinä on mennyt jo noissa niinku vaiheissa yhteensä tunti. Sitten mun täytyy vielä ladata se YouTubeen, josta menee netin nopeudesta riippuen. Voi mennä jopa parikin tuntia. Niin se on ihan kohtalaisen pitkä prosessi vääntää niitä videoita, että se ei tosiaan ole vaan semmonen, että mä kuvaan 13 minuuttia ja sitten se on saman tien teillä YouTubessa, vaan videon tekemiseen liittyy paljon muutakin. Mä oon pari kertaa muistaakseni tehnytkin semmosen striimin, jossa mä editoin mun videoita livenä, niin se antaa vähän sen osviittaa siitä, että mitä kaikkea siihen videon tekoprosessiin oikeasti sisältyykään. Ja siis se on kans kyllä semmonen, että mä voisin joskus tehdä siitä ihan vielä kunnon kokonaisen vaikka jonkun aihevideonkin, että miten mä oikeastaan teen omat videoni, koska sekin pikkusen videon tyypistä riippuen vaihtelee, että mitä kaikkia vaiheita mulla menee siihen, tai mitä kaikkia vaiheita siihen sisältyy, koska joitain videoita täytyy käsikirjoittaa. Ne videot, joita mä käsikirjoitan, niin niissä pitää etsiä ihan hirveä määrä tietoa valmiiksi. Se on aina tiedon etsiminen vie aikaa. Ja sitten jos haluaa tehdä tosi hyvän kässärin, niin siinä menee muuta vastaavaa. Voi että videon tekeminen on kyllä kiva homma, mutta pitkä projekti, ja varsinkin jos videon tahtoo tehdä hyvin. Toki tämmöset, ja siis se mitä mun äsken piti sanoa, mennessä alkaa söngertämään taas ihan omeni. Mutta jos miettii niinku ajallisesti, millaisiin videoihin menee kaikkein vähiten aikaa, niin kaikkein vähiten aikaa menee näihin videoihin, joita mä tämmöisiin ihan perusläpipeluvideoihin siis, koska ne ei oikeastaan vaadi niin minkäänlaista valmistelua.
Nämä on vaan semmoisia, että nämä mä yleensä just tosiaan kuvaan ja sitten teen ne peruspienit editoinnit ja muut. Mutta että kuitenkin nämä on niinku kuvaamisen kannalta kaikkein lyhimpiä ja nopeimpia, että näissä mä voin vaan laittaa kuvauksen päälle ja pistää kuvauksen poikki. Mutta se ei onnistu sitten taas missään muussa videossa, ainakaan jos niitä tosiaan pitää käsikirjoittaa. Mutta joo, kertokaa jos te olette halukkaita näkemään tuota semmosesta aiheesta ihan oman videonsa, niin minä sitten mieluusti myös tein teille semmoisen videon. Koska se on kuitenkin, siitä mä oon kanssa kanavalla, niin tosi monta kertaa puhunut, että kuitenkin, kun te katsojat näitä videoita teette, niin mun mielestä on tärkeää, että te myös tykkäätte siitä sisällöstä, jota tänne tulee. Ja mullehan saa siis antaa aina ihan palautetta. Saa antaa ihan rehellistä kritiikkiä, jos semmoista löytyy. On siis joku tietty osa videosta, josta te ette vaikka tykkää peliään, että jotenkin huonosti tai muuten siis. Ja monesti kun mä puhun tuosta palautteen antamisesta, niin sitten sen videon kommentteihin tulee joku 100 miljoonaa, että pelaa sitä peliä. Pelaa tätä peliä, pelaa tuota peliä. Niin niinku semmonen siis, mulla on tosiaan, mä oon Discordistakin 100 kertaa puhunut. Mulla on mun Discord-kanavalla läpipelulista. Te voitte laittaa nuo peliehdotukset sinne. Mutta sitten jos te tahotte oikeesti niinku antaa kritiikkiä, niin antakaa mieluusti siis semmosista niinku jotenkin siihen itse videoon liittyvästä. Ja mieluusti just siis vaikka videon teknisestä toteutuksesta. Jos sitä on vaikka liian vähän editoitu, tai jos mie puhun liikaa, tai jos mie puhun liian vähän, tai jotain muuta, niin tämmöisistä siis. Tämmöisistä laittakaa tosiaan kommentteihin tulemaan palautetta. Ja kommentteihin tietysti kaikkia kivoja kysymyksiä, huomioita, puheenaiheita, mitä ikinä tahottekaan. Siis käytännössä mitä tahansa vain, jotta te nautitte näiden videoiden katsomisesta mahdollisimman paljon, niin semmosia asioita kertokaa mieluusti, niistä mie tykkään. Ja siis mikä ihme tämä ukkelin nimi on, mä en muista. Mutta joo, tuota, just tuo kuvio, joka tuolla taivaalla nyt näkyy, ja sitten nämä kuolonsuojat vaan tulee ja lentää tänne. Ja tää oli kans tosi niinku eeppinen kohtaus, ihan kaikessa elokuvassa ja kirjassa ja muussa vastaavassa. Koska siis nämä tuota, kuolonsuojat vääntää tämmösen tulikehän tänne, ja nyt meidän täytyy sitten suojella Harrya ja toki kaikkia muitakin. Mulle tuli mieleen, että olisiko tuo joku kalma käärme, mutta se mä varmaan erehyin se. Sekoitin sen siihen kalmakoiraan. Siitä mun ei pitänyt puhua, se oli jo siinä Harry Potter 3 episodissa se kalmakoira. Mutta mikä ihme tuon käärmeen nimi on? Se on kuitenkin tosi pelottavan näköinen. Ja siis siitä huolimatta, että tää on tosiaan alun perin jollekin Wiille ja Pleikka 3:lle julkaistu peli. Tän onhan tästä ihan alun alkaankin PC-portti ollut, mutta siis silti. Siihen nähdään, että tää on Traveller's Talesin tekemä Lego-peli, niin tää on tosi upean näköinen. Varsinkin tuo käärme. Se on niin aidon näköinen, koska se on animoitu näyttämään hyvältä. Ai mä mietinkin, että pitääkö mun tehdä tuolle Harrylle jotain, kun se vaan tuossa maassa olla ja makaa, mutta ilmeisesti ei. Ja siis miten noilta käärmeitä pitäisi suojautua? Mä onnistuin 2 niitä tuhoamaan ihan vahingossa, mutta äskenkin tuo sai tuohon Giniin, kun sillä pelasin, niin kierryttyä tuo käärme ympärille. Ja onneksi kuolonsyöjät näyttää ottavan turpiin loitsusta kuin loitsusta, niin ei ole mitään hätää siinä. Ja sit ollaan yksi tuommoinen iso pääjehu. Mä en ymmärrä miksi me, tai se, ja mikä tuon ukkelin nimi on, mä en muista sen kaverin nimeä, mutta eikö me voitais käydä vaikka kolauttamassa sitä kalloon sen sijaan, että me yritetään näitä muita kuolonsyöjiä tuhota. Mutta joo, nyt kävi jotain satunnaista, en muista minkä tähden, mutta nää kuolonsyöjät vaan katoaa. Voi johtua siitä, että nää valmentajat tulee paikalle, tai ei nää mitään valmentajia ole, mutta onko nuo sitten sen aikaministeriön jäseniä, tai jotain muita tämmöisiä turvallisuusviranomaisia, joita tällä Harry Potter-maailmassa on. Harry kattelee ensin, että joo, mukavaa te olette tässä, ja sitten näkee tämän hirvittävän käärmepääkallon. Hyi, se on tosiaan hänen, joka jääköön mainitsematta, eli Voldemortin merkki. Silloin kun se näkyy, niin kuolonsyöjät älyää tulla paikalle sinne. Mutta joo, lähdetään katsomaan, mikä on seuraava tarinatehtävä, mutta ei mennä tässä videossa enää kuitenkaan yhtään sen pidemmälle. Mutta mun mielestä on kuitenkin aina hyvä, että me päästään näkemään, mitä tarinassa tapahtuu eteenpäin. Ja joo, tosiaan, koska tässä Harry Potter 4:ssa on kolmivelhoturnajaiset pääasia, niin nyt me päästään näkemään, kun Tylypahkaan tulee eri puolelta kaikista eri tämmöisistä velhokouluista ja velhotarkouluista ja mitä näitä on, niin tänne tulee uusia koululaisia kilpailemaan tästä kolmivelhoturnajaispokaalista. Ja sitten meillä tuli jälleen uusi pimeyden voimilta suojautumisen opettaja. Joku yksilmäinen kaveri. Ja täältä näitä tosiaan tulee. Mä en yhtään muista mikään näiden. Yksi näistä oli Victor tylin Crumb. Olikohan se just tuo kaveri? Veikkaan, että se on se, koska tuo Hermione tosiaan ihastuu saman tien tähän tyyppiin. Ja täältä tosiaan näitä sitten tulee. Innokkaasti pääsevät halaamaan Dumbledorea. Sitten tulee tämän tämä oli muistaakseni joku niinku naispuolisille henkilöille suunnattu velhotarkoulu. En nyt tarkalleen muista, mutta tämän
niinku opettaja, tai ei tuo opettaja, on vaan rehtori, niin se on samanlainen, että Hagridin kanssa. Tää on hyvä, kun Dumbledorein täytyy nostaa kirjan päälle seisomaan, ja Hagrid hieman pitää hernennenään tuosta, että tämä toinen rehtori ei huomioinut häntä. Mutta joo, tosiaan nyt on semmonen homma, että tosiaan tähän kolmivelhoturnajaisiin ilmoittautuakseen täytyy olla täysikäinen, ja ilmoittautuminen tapahtuu sillä tavalla, että laitetaan oma nimi tuommoiseen pikariin, ja tuo on nyt nimenomaan se liekehtivä pikari. Mutta siihen liekehtivään pikariin ei tosiaan alaikäiset pääse, koska Dumbledore sue sen kaikilla hauskoilla niin kuin suojauksella, kaikilla hienoilla loitsuilla. Mutta joo, semmoista tällä kertaa Lego Harry Potter -pelailussa, jätämme tämän jakson tähän. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painella peukut pystyyn, pistäkää kanava tilaukseen, jakakaa kaverille, jos hekin olisi kiinnostuneita mun videoista, ja muussa tilanteessa me nähdään tulevien videoiden ja striimien parissa. Sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!